No niin, ja sitten tehdään jauhelihakeitto. Parempi Atrian. Atrian parempi nauta jauheliha, 10% rasvaa, että tämmöstä laitetaan. Sitten otetaanpas kattila. Jaa, mutta itse asiassa mä, ennen kuin mä rupeen paistamaan tota, niin mä kuorinkin ne. Joo, katsotaan. Sitten tuo. Mikäs me haluatte? Pitäis käytä nyt jälkoa. Sitten näytä, kun mä kuorin niitä, niin kuoritaan ne noi pernät tuosta. Niin. No niin, nyt pistetään sitten jauhelihaa siihen. Tän katti. Noin. Pistetään vähän vettä. Pistetään vettä vähän sinne. Ettei se pala sinne pohjaan. Niin. Tää on helppo tässä paistaa tälleen kattilassa. Niin. Sitten lisätään vaan permät tänne sitten ja otan kattila pois. Ja periaatteessa ne voi tehdä. Antaa nyt vähän aikaa. No.
No, katsotaan kohta. Mä palottelin ne pernät tonne. Ja sitten kun mä kuorinkin ne. Siinä valmiina. Kuorittuna. Voi taas kehittää tonne. Ja nyt se rupes. Joo, kohta saa sitten. No, mä palottelen ne siihen sitten. No niin, ja sitten näitä kasvissuipaleita tuli tähän. On sitten näitä kasvissuikaleja. Ja mä pistin tonne. Tonne pistin lopukku. Tuli vähän. Kuitenkin kuorin ne kaikki siitä, niin saa siitä sitten. Tehdään kunnon pannus. Saa tähän sitten lisätä. Semmosta saa sitten tulleen. Me katsellaan sitten, kun se rupeaa olemaan. Niin. Sitten. Liholiemi. No. Sitten täytyy muuta siivoilemaan. Jauhelihakeittoon. Tuota noin sitten tähän on saanut sitten otettua. Katsotaan sekoitetaan toi. Aika täynnä, täynnä. Tykkää ne siitä mennä. Ja ne siinä kuin. Joo. Silloin. Katsotaan sitten kun valmista. No niin, siinä se pistetään vielä yksi tämmönen. Ei siellä kun ei siellä, ei pitää suolaa pistää sinne enempää. Sitä yksi vielä tämmönen. Noin. Lihalla. No niin, sitten on kiehunut se. Kiehunut sitten ja nyt saa sitä maistaa mikä se. Täältä näin sitten.
kauhelihaa keittoa. Tämmöstä. Ennen jauhelihaa ja sitten tuon. Noi mä pistän sinne sitten. Sinne sitten ja sitten mä. Maistamme. Otas. No, jos se kaatu sitten. No, ei voi vahinko. Sitten tässä. No, kaatu. Tässä. No niin, katsotaan. Kuumaa. Edellinen oli makkarakeittoa. Tämä on nyt jauhelia. Jauhelihakeitto. Kuumaa tää. Hyvä. Jauhelihakeitto. Se on moro.